Vesirotta. Jaha. God dag. Från Hanga fiskeområdet Paavopaju, god dag. Jarmo Järvinen fiskeområde. Ari Heinilä, päivää. Joo, korjattu. Det kom upp gäddor här, största gäddan som jag fångade, som minst 5 kilo. Och Jösses. dit högre uppe sen vid Gröning så fångade de en som vägde 9 kilo. Joo. För de ligger och så var nästan utvattnet så var ju halva gäddan uppe. Det var Så att vi har en målsättning här. Ja. Nej, det skulle vara bra att få den upp. Och sen samma sak är det dit nere och så vi kallar för fjällen. Joo. Den där insjön som är där framme vid sidan. Ja, men det är ju allt inväxt där. Jo, det var ju förr var det ju ett stort dike där och Ja. det finns ju någon tillstymmelse mer. Det var fisk som får upp så fan där upp och leka. Ja. Gäddor och abbor. Ja. Men här kommer inte abbor upp, bara gäddor och sen har det börjat komma upp foreller. Jaha. Seisoo tää vesi, niin sehän tekee sen vielä hullumman näköiseksi. Joo, kyllä. Kyllä se edellyttäisi ilman muuta tämän Joo, tää on kaipaisi. pehmeän lietteen poistoa tästä näin. Että Et vaikka se täältä alusta olisikin leveämpi, niin se olisi hyvä. Ja sitten se kapenisi tuonne ylöspäin. Joo. Että ainakin tosiaan niin se joku 30-40 senttiä, niin mitä pehmeitä lietettä, mikä soilta varmaan on kotosi alun perin, niin ja tietysti sitten kasvillisuustuet tehnyt, niin sen se kyllä vaatii, mutta tietysti kun nyt tässä Hiekkaniemellä ollaan, niin onhan se kova pohja alla. On se, kyllä. On se kuitenkin ihan selkeä virtaama. On siinä virtaa. Että Tästä kyllä saakka toi nyt näkyy sinänsä ihan hyvin, että siinä on virta. riittäisi. Kyllä se Ja nyt riittää. on Ei se muuta kuivaa ollut aika pitkään, Joo. että. Niin sinne tehdään sorakko ja sitten laitetaan näitä mätilaatikoita. Ja ne mätilaatikot laitetaan joskus marraskuussa. Ja ne ankkuroidaan pohjaan kiinni ja ne on suurin piirtein tämän kokoisin laatikoita tommosia, missä on ton korkuisia ja sinne pistetään niitä mätimunia ja niissä on sitten pienet raot, mistä ne aikanaan ne poikaset pääsee sitten niin kuin vapauteen. Ja ne kivillä sidotaan sinne kiinni, että ne pysyy paikallaan talven yli ja sitten keväällä ne lähtee, ne on tuossa purossa sitten, ne hakee sieltä kaikennäköistä sääskentokkaa sun muuta syötävää. Ja sääskiä ainakin tuntuu riittävän. Joo. Ja sitten ne on, jos siellä on semmoisia paikkoja, mutta ne pitää olla vähän syvempiä kohtia, sitten tehdä semmoisia erillisiä niin kuin oleskelualtaita niille ja paikkakiviä. Ja sitten 2 vuoden päästä niin ne on sitten smolttiutuneet ja silloin ne lähtee merelle vaellukselle ja ne tulee sitten joskus 4-5 vuoden päästä tulevat takaisin sinne, missä ne on istutettu, tai siis missä ne on kuoriutuneet. Syntymäjokeensa Joo. tai puroonsa. Mm. Että ne on leimautunut siihen. Joo. Tärkeintä on se, että ne nimenomaan kuoriutuu Joo, siellä, joo. eikä niin, että sinne istutetaan valmiita Ei, smoltteja, ei, koska valmis smoltti ei leimaannu läheskään samalla tavalla kuin mitä mätimunasta kuoriutunut. Paikkoja on ja altaita on, että ei tää toistaiseksi ainakaan, niin se rantapää oli sitten se, mikä Se oli pahin tällä hetkellä. pahin on siellä. Tässä paikassa on potentiaalia. Kyllä. Aika paljon